Hei kaikki ja tervetuloa kanavalle. Tiedämme, että kotimme sisäilman laatu on todella tärkeä osa terveellistä elämää, mutta kuinka usein pysähdymme todella miettimään, kuinka hyvä meidän sisäilma on? Tänään aiomme sukeltaa syvälle sisäilman laadun tarkistamiseen omakotitalossa ja opettaa sinulle, miten voit itse varmistaa, että kotisi ilma on puhdasta ja turvallista hengittää. Joten aloitetaan. Ensimmäinen askel sisäilman laadun tarkistamisessa on ymmärtää, miksi tämä on niin tärkeää. Hyvä sisäilma ei pelkästään paranna hengitystä ja vähennä allergiaoireita, vaan se myös tukee yleistä terveyttä ja hyvinvointia. Huono sisäilma voi puolestaan aiheuttaa vakavia terveysongelmia, kuten hengitystiesairauksia ja kroonisia oireita, kuten päänsärkyä ja väsymystä. Sisäilman laatu vaikuttaa suoraan meidän elämäämme. Hyvä ilma tukee terveyttä, parantaa keskittymiskykyä ja lisää energisyyttä. Toisaalta huono sisäilma voi johtaa allergioihin, hengitysvaikeuksiin ja jopa vakavampiin terveysongelmiin pitkällä aikavälillä. Siksi sisäilmatarkastukset ovat niin tärkeitä. Ne auttavat meitä tunnistamaan ongelmat ajoissa ja ryhtymään toimenpiteisiin ennen kuin terveys alkaa kärsiä. Huono sisäilma voi olla erityisen haitallista lapsille, vanhuksille ja niille, joilla on olemassa olevia terveysongelmia. Jopa terveet aikuiset voivat kokea oireita, kuten päänsärkyä, väsymystä ja keskittymisvaikeuksia, jos ilma ei ole kunnossa. On siis tärkeää, että tarkistat sisäilman laadun säännöllisesti ja teet tarvittavat korjaukset. Ennen kuin alat tarkistaa sisäilman laatua, varmista, että olet valmistautunut hyvin. Kerää kaikki tarvittavat välineet, kuten kosteusmittari, hiilidioksidimittari ja mahdolliset suodattimet. Näiden välineiden avulla voit mitata tärkeitä arvoja, kuten kosteutta, lämpötilaa ja hiilidioksidipitoisuutta, ja näin saada kattavan kuvan kotisi sisäilman tilasta. Ennen tarkastuksen aloittamista tarkista, että kaikki välineet ovat toimintakunnossa ja että sinulla on turvallisuusvarusteet, kuten hengityssuojaimet, varsinkin jos epäilet home- tai kemikaaliongelmia. On myös tärkeää tietää, mistä mahdolliset saastelähteet voivat tulla. Tarkista esimerkiksi kodin kosteat alueet, kuten kellarit ja kylpyhuoneet, jotka voivat olla alttiita homekasvulle. Sisäilman laadun tarkistamisessa on useita menetelmiä. Yksi tärkeimmistä on visuaalinen tarkastus. Tämä tarkoittaa kodin kaikkien pintojen ja rakenteiden tarkastamista mahdollisten vaurioiden ja homeen merkkien varalta. Jos huomaat kosteita kohtia tai tummia läiskiä, ne voivat viitata kosteusongelmiin. Hajujen havaitseminen on toinen yksinkertainen, mutta tehokas tapa tarkistaa ilmanlaatua. Epämiellyttävät hajut, kuten tunkkainen ilma tai homeen haju, voivat olla merkki ongelmista, joita on syytä tutkia tarkemmin. Käytä hajuaistiasi tarkistaaksesi, onko jokin huone erityisen ongelmallinen. Lämpötilan ja kosteuden mittaaminen ovat myös tärkeitä tekijöitä sisäilman laadun tarkastamisessa. Kosteusmittari auttaa sinua tarkistamaan, onko kosteustaso tasapainossa. Liian korkea kosteus voi johtaa homeen kasvuun, kun taas liian alhainen kosteus voi kuivattaa ihoa ja limakalvoja. Varmista, että kosteustaso on välillä 30 ja 50% ja lämpötila on mukavalla tasolla, yleensä 20–22 astetta. Ilmanvirtausten mittaaminen auttaa sinua varmistamaan, että ilma kiertää hyvin kodissasi. Hyvä ilmanvaihto on elintärkeää, jotta ilma pysyy raikkaana ja puhtaana. Jos huomaat, että ilma ei kierrä hyvin, voi olla tarpeen parantaa ilmanvaihtoa esimerkiksi avaamalla ikkunoita useammin tai asentamalla tehokkaampia tuulettimia. Sisäilmassa voi olla monenlaisia saasteita, jotka voivat vaikuttaa negatiivisesti terveyteesi. Näitä ovat esimerkiksi hiukkaset, kuten pöly ja siitepöly, sekä haihtuvat orgaaniset yhdisteet, joita voi lyödä maaleista, liimoista ja puhdistusaineista. On tärkeää tunnistaa nämä saasteet ja ryhtyä toimenpiteisiin niiden vähentämiseksi. Hiilimonoksidi ja typen oksidit ovat myös vaarallisia kaasuja, joita voi esiintyä suljetuissa tiloissa. Nämä kaasut syntyvät yleensä polttoprosesseista, kuten lämmitysjärjestelmistä ja autojen pakokaasuista. On tärkeää varmistaa, että kodissasi on riittävä ilmanvaihto ja että käytät kaasuilmaisimia turvallisuuden varmistamiseksi. Kun olet suorittanut tarkastuksen ja kerännyt testitulokset, on aika tulkita ne. Vertaa saatuja tuloksia alan suosituksiin ja standardeihin.
Jos huomaat arvoja, jotka ovat normaalia korkeampia, ryhdy toimenpiteisiin tilanteen parantamiseksi. Tämä voi tarkoittaa esimerkiksi ilmanpuhdistimien asentamista tai kosteusongelmien korjaamista. Korjaavien toimenpiteiden toteuttaminen voi parantaa sisäilman laatua merkittävästi. Jos huomaat ongelmia tai kuten korkeita kosteus- tai hiilidioksidipitoisuuksia, ryhdy toimiin heti. Tämä voi tarkoittaa esimerkiksi ilmanvaihtojärjestelmän parantamista, kosteusvaurioiden korjaamista tai haitallisten materiaalien vaihtamista. Hyvän sisäilman laadun ylläpitäminen on tärkeää kaikille, jotka haluavat elää terveellisessä ympäristössä. Muista säännöllisesti puhdistaa kodin pinnat ja varmistaa riittävä ilmanvaihto, jotta haitalliset aineet eivät pääse kertymään. Suunnittele myös säännölliset tarkastukset ja tarvittaessa ammattilaisen suorittamat tarkastukset, jotta voit varmistaa, että kotisi sisäilma pysyy puhtaana ja terveellisenä. Kiitos, että katsoit tämän videon. Toivottavasti näistä vinkkeistä oli apua sisäilman laadun tarkistamisessa omakotitalossasi. Jos pidit tästä videosta, muista tykätä, kommentoida ja tilata kanavamme. Nähdään seuraavassa videossa, jossa käymme läpi lisää vinkkejä ja niksejä terveellisen kodin ylläpitämiseen. Muista hengittää syvään ja nauttia raikkaasta sisäilmasta.